Moi, mä oon Harri Levo, 24-vuotias pikaluistelija, urheilija, edustan Oulun Tarmoa. Mä aloitin pikaluistelun Oulussa 2006 ja mä lopetin jääkiekon pelaamisen ja sitten puoli vuotta kattelin siinä mitä tekisi ja sitten innostuin kokeilemaan tätä ja vieläkin tällä tiellä ollaan. Varmaan eniten on vaikuttanut toi Pentti Kiiskinen, joka on toiminut tämän lajin pariin, vaikuttanut eniten siltä kautta. Tällä hetkellä mua valmentaa Jason Andberg, Helsingin luistinkiitäjien valmentaja, myös nuorten olympiavalmentaja. Asun Helsingissä ja valmennaudun siellä tässä heidän junioriryhmänsä mukana ja A-maajoukkueen mukana. Pikaluistelussa viehättää lajin nopeus ja valitettavasti myös se, että se ei koskaan ole valmista hommaa, että se on riittää haaste aina. Nuorempana harrastin jääkiekkoa, fudista, kaikki on vähän tultu kokeiltua, tennistä, karatea, mutta jääkiekkoa ja pikaluistelua on ne lähimpänä sydäntä olevat lajit aina. Toive olisi se, että Suomeen tulisi halli, niin voisi vähän näitä leiripäiviä vähentää ulkomailla, että voitaisiin kotimaassa reenata kovaa. Tulevalla kaudella mun tavoitteet on päästä debytoimaan maailmankapissa ja toivottavasti myös parantaa omia ennätyksiä ja sitä kautta jatkaa tuonne olympialaisiin kohti. No, pidemmän tähtäimen tavoitteet tällä hetkellä on toi seuraavat olympialaiset Etelä-Koreassa ja sen jälkeen sitten katsotaan vähän lisää tarkemmin seuraavaa askelta, mutta ne on tällä hetkellä se pitkä ajan tähtäin. Ei mitään, ihmiset vaan seuraava lajia ja kokeilee tätä lajia. Tämä on erittäin mielenkiintoinen telkkarilaji ja mielenkiintoista nähdä tosiaan livenäkin, että kannattaa katsoa.